Ja tällä tunnarilla lähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään on vielä kesä uusinta menossa ja opetus aiheena Tapani Suonnolla usko Jumalaan. Job sanoi, kiitetty olkoon Herran nimi. Hän ei napissut, hän ei kapinoinut, vaan hän kiitti Jumalaa. Toki hän kävi sitten läpi kovat kamppailut ja painit, mutta koskaan hän ei kääntänyt selkäänsä katkeroituneena elävälle Jumalalle. Tiedätkö, että napina ja se, että me katsotaan koko ajan kaikkea negatiivista ja valitetaan elämässämme, niin se on epäuskon hedelmää. Siksi Raamattu sanoi, että älkää napisko niin kuin muutamat heistä napisivat. Napina johtaa hengelliseen pimeyteen ja se johtaa meidät erämaahan. Israelin kansa napisi Jumalaa vastaan ja se johti heidät erämaahan 40 vuodeksi. 40 vuotta he vaelsivat erämaassa vain siksi, että heidän sydämessään ei ollut todellista uskoa. Tämä, mikä tapahtui, heille on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, sanoo Raamattu. Jos napina on epäuskon hedelmä, niin uskon hedelmä on kiitos. Myös vastoinkäymisten ja pettymysten keskellä. Miten ihminen sitten saattaa kiittää Jumalaa myös vastoinkäymisissä? Pettymyksissä ja murheissa. Miten se on mahdollista? Onko siinä mitään logiikkaa? Me voidaan kiittää Jumalaa ja sanotaanko näin, että on paljon helpompi kiittää Jumalaa, kun me uskomme ja ymmärrämme, että Jumala on tulevaisuuden Jumala. Jumala ei ole menneisyyden Jumala. Menneisyys pyyhitään pois. Kaikki virheet ja epäonnistumiset ja murheet pyyhitään pois. Jumala luo uutta tänäänkin. Hänessä on aina ja kaikissa tilanteissa tulevaisuus. Siksi juuri pettymysten keskellä meidän tulisi ymmärtää ja muistaa, miten suuri onni meitä onkaan potkaissut, kun Jumala on astunut näyttämölle. Sinne meidän elämämme tragedioiden näyttämölle, ja hän on päättänyt korjata kaiken. Hän korjaa kaiken sen, mikä elämässä tuhoutuu. Kristuksessa meillä on uusi tulevaisuus, ja sitä tulevaisuutta, jonka hän on meille valmistanut, ei voi verrata mitenkään niihin menetyksiin, joita me täällä ajassa saatamme joutua kohtaamaan. Siksi Jumala ei koskaan sano murtuneelle ihmiselle, että kuule, sun asiat on niin huonosti, että nyt ei ole enää mitään toivoa. Ei kenenkään ihmisen kohdalla, vaikka ihmisen elämä voi olla täydellinen katastrofi. Niin kun Jumala astuu sinne näyttämölle, niin hän on täynnä toivoa, täynnä uskoa huomiseen. Hän valaa vaan ihmisen sydämeen sitä toivoa, sitä tulevaisuutta ja kehottaa, että usko Jumalaan. Kristuksessa meillä on aina uusi tulevaisuus, ystävät. Ja Jumala voi muuttaa kaiken. Hänelle ei mikään ole mahdotonta. Raamattu sanoo, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat.
Raamatun lause, joka on aika kliseenomainen varmasti kristillisissä piireissä ja saarnoissa, mutta pysähdy yhä uudestaan ajattelemaan, mitä todella Jumalan henki sulle sanoo. Kaikki, mitä tapahtuu, kaikki vastoinkäymiset, kaikki vaikeudet, kaikki pettymykset vaikuttavat yhdessä niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa. Jos niin on, niin meidän ei tarvitse murehtia ja katsoa taaksemme elämämme pettymyksiin. Hyvin harvoin puhutaan itse asiassa siitä, mistä tänään ajattelin teille puhua, nimittäin epäuskosta. Epäusko on synti. Sitä ei aina suoraan sanota, mutta tänään ajattelin sanoa, epäusko on, ystävät, synti, josta meidän tulisi tehdä parannus. Meidän tulisi vihata epäuskoa ja vastustaa sitä elämässämme kaikin keinoin. Epäusko on vienyt monelta ihmiseltä kaiken ilon. Epäusko on vienyt monelta jopa pelastuksen. Epäusko on vienyt kutsumuksen monelta ja johtanut harhaan Jumalan suunnitelmista. Epäusko on vienyt monelta ihmiseltä siunauksen, jonka Jumala haluaisi antaa. Jotkut ihmiset on sanoneet, että meillä on Jumala, joka on meidän isämme, ja kyllä hän ymmärtää, kun me valitetaan ja kiukutellaan. Kyllä isä ymmärtää. No se on aivan totta, kyllä isä lastaan ymmärtää ja rakastaa silloinkin, kun hän kiukuttelee ja valittaa ja napisee jatkuvasti kaikesta. Mutta sama isä, joka ymmärtää ja rakastaa meitä, sanoo meille, että meidän tulee kasvaa uskossa. Hän sanoo, että uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Kerran olin elämässäni yhden tärkeän askeleen äärellä ja se askel vaati uskoa. Ja epäusko valtasi mun mieleni ja kaiken näköiset pelottavat tulevaisuuden kuvat ja murheet. Ja yöllä painin näiden asioiden kanssa ja päätin sydämessäni, että näitä askeleita minä varmasti otan. Ja kun olin ne päättänyt ja valinnut tieni, niin nukutti makeasti. Oli sen lepo ja rauha, ei tarvinnut enää taistella ja tiesi, että aamulla kaikki on selvää. Mä tiedän, mitä mä teen. Mä toimin turvallisesti ja niin kuin itse näen parhaaksi. Ja aamulla mä nousin ylös tapani mukaan rukoilemaan ja tutkimaan sanaa. Ja Jumala antoi mulle Raamatusta yhden jakeen. Siinä sanotaan, että hän ei huolinut siunauksesta ja se väistyi hänestä kauas. Psalmi 109:17. Ja silloin mä ymmärsin, että mä olen epäuskossani kääntänyt selkäni Jumalalle. Ja Jumalakaan ei voi mua auttaa, ellei mä uskossa käänny takaisin hänen puoleensa. Ja sinä aamuna mä tein parannusta, pyysin anteeksi epäuskoani ja pyysin Jumalaa johdattamaan ja avaamaan tien niin kuin hän tahtoo. Ja Jumala teki sen. Ja kaikki se, mitä mä pelkäsin ja mistä mä olin suurta murhetta ja huolta kantanut, niin ettei yöunta tullut, niin kaiken sen Jumala raivasi pois. Ja hän oli vastaus kaikkiin ongelmiin, kaikkiin kysymyksiin, joiden kanssa olin paininut aivan turhaan. Tiedätkö, Jumala ei edellytä meiltä uskoa ihmeisiin, mutta hän edellyttää meitä uskoa Jumalaan. Ilman uskoa on mahdotonta olla otollinen. Luonnollinen ihminen jää mielellään sinne epäuskon maailmoihin. Me haluttaisiin elää näkemisessä mieluummin kuin uskossa. Me halutaan apu ja lohdutus ja kaikki siunaukset tässä ja nyt, heti. Mutta meidän on vaikeaa astua eteenpäin uskossa, kun mitään ei näy. Luonnollinen ihminen ei halua uskoa, se haluaa konkreettista ja se etsii konkreettista vastausta. Kuitenkin muista, että Raamattu sanoo, että autuaita ovat ne, jotka eivät näe ja kuitenkin uskovat.
Onnellisia ovat ne, joilla ei ole vielä niitä vastauksia, jotka eivät tiedä ratkaisuja. Ja silti he uskovat Jumalaan. Heidän ei tarvitsekaan tietää, heidän täytyy vain uskoa Jumalaan, joka on hyvä. Jumalaan, joka on kaikkivaltias. Jumalaan, joka rakastaa ja on uskollinen. Ja Jumala hoitaa ja huolehtii kaikesta. Epäusko voi viedä ihmisen todella synkkyyteen, Jumalan lapsenkin. Monen Jumalan lapsen se on vienyt sellaiseen synkkyyteen, että jopa itsemurha on koettu ainoana vaihtoehtona. Epäusko on siksi vaarallista. Epäusko on synti. Se on perkeleen vahvin ase seurakuntaa vastaan. Muistatte, kun Jeesus sanoi Pietarille, että minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukeaisi tyhjään. Sekin on mahdollista, että meidän uskomme voi raueta tyhjiin. Siksi me tarvitsemme Kristusta ja hänen läheisyyttään. Ja meidän täytyy ymmärtää, kuinka vaarallista on ruokkia epäuskoa omassa sydämessä. Epäusko on ikään kuin emo ja kaikki muut synnit on poikasia. Tarvitaan ensin se epäusko. Sen epäuskon kautta moni muu synti tulee ihmisen elämään. Jos meillä olisi täydellinen usko niin kuin Jeesuksella, Kristuksella, niin ei synnillä olisi mitään valtaa meihin. Mutta kun me olemme uskossa hauraita, jokainen minäkin, niin synti vaanii niin helposti ovella. Muistatte, kuinka Israelin matka luvattuun maahan, sen piti kestää vain pieni hetki, mutta se kesti nuo 40 vuotta. Joskus epäusko vie meidät tällaisille sakkokierroksille. Minutkin se on joskus vienyt. Niin kuin ampumahiihtokilpailuissa, kun ampuu ohi, niin on pakko hiihtää sakkokierros ja joskus useampikin. Ja mä luulen, että meille kaikille käy välillä niin, että me pyörähdetään muutama sakkokierros. Mutta älä jää sinne sakkokierroksille, vaan jatka matkaa uskossa eteenpäin. Vihaa epäuskoa, sillä ne sakkokierrokset voi kestää vuosia. Israelin kansalla ne kesti 40 vuotta. Ja yksi syy Israelin sakkokierroksiin oli se, että he napisivat. He eivät uskoneet, heidän elämässään ei ollut uskon hedelmää, vaan epäuskon hedelmää. Uskon kasvu, hengellinen kasvu on välttämätöntä, se ei ole vaihtoehto, vaan se on meille kaikille välttämätöntä elämässä. Jotta voit elää siunattua elämää Kristuksessa, sinun ja minun täytyy kasvaa. Tiedän kyllä, miten vaikeasta asiasta puhun. Usko Jumalaan murheen keskellä ja vaikeuden keskellä on joskus yllättävän vaikeata. Nuorena uskovana olin murheen murtama ja elämä tuntui kaatuvan päälle ja musta tuntui, että kuolemakin olisi helpompi kuin elämä. Ja olin aika masentunut. En ollut sillä tavalla masennuksessa niin, että se olisi ollut sairaus. On olemassa masennusta, joka saattaa johtua vaikka uupumuksesta niin, että ihminen on todella sairas. Ja sieltä Jumala haluaa parantaa ja nostaa, mutta me voimme vaipua masennuksen ja murheeseen. Ihan vaan siksi, että me ruvetaan murehtimaan kauheasti epäuskossa. Niin mulle oli käynyt. Ja mä olin siellä murheen laaksossa, menin erääseen kotikokoukseen rukoilemaan ja olin niin uupunut, että jaksanut sanaakaan sanoa. Ja siellä oli eräs taitava sieluhoitaja, hän näki mun murheeni, hän näki, että mä oon todella taakotettu. Ja hän tajusi, että tuo nuori mies on nyt niin raskautettu, että hän ei kykene edes rukoilemaan eikä sanomaan mitään. Niin hän sanoi mulle, että mä sanon edellä. Ja sano sinä perässä. Ja sitten hän sanoi, että kiitos Jeesus. Ja mä avasin suuni, se oli aika vaikeata, mutta se aukesi.
Ja mä sanoin, että kiitos Jeesus, ylistys sinulle. Ja mä toistin. Me alettiin kiittämään Jumalaa kaikesta siitä taakasta ja kaikesta siitä, minkä keskellä olin. Ja kun mä vähän aikaa olin toistanut perässä, niin mun henkeni alkoi elpyä ja mä aloin sydämestäni kiittämään Jumalaa. Ja silloin mä tajusin, mistä on kysymys. Ystävät, usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Meidän tulee ojentautua uskossa eteenpäin. Ei jäädä sinne sakkokierroksille, vaan ojentua ja ryhtyä kiittämään Jumalaa silloinkin, kun epäusko väijyy ovella ja kun me ojentaudutaan. Ja otetaan se uskon asenne elämämme. Me uskotaan, että Jumala on hyvä. Me päätetään uskoa Jumalaan. Niin silloin henki, pyhä henki alkaa elvyttämään meitä. Kiitos avaa sellaisen uskon perspektiivin elämään. Se avaa pyhälle hengelle mahdollisuuden toimia ja auttaa meitä meidän epäuskossamme. Me ollaan niin avuttomia ja voimattomia, että me ei itse selvitä tästä uskon taistelusta. Mutta kun me kiittäen käännytään Jumalan puoleen kaikissa tilanteissa, niin Jumala antaa meille avun. Muistatte, kuinka Paavali ja Siilas oli siellä vankeudessa ja vankityrmässä. He alkoi ylistyslauluja laulamaan ja kiittämään Jumalaa. Ja Jumala puuttui heidän tilanteeseensa. Tämä on hyvin vertauskuvannollinen tilanne meidän elämämme taistelussa. Me ollaan monenlaisten murheiden vankiloissa välillä, mutta meidän tulee siellä vankityrmässä kääntyä Jumalan puoleen kiittäen. Ja kun me lähdetään uskossa eteenpäin, niin Jumala tulee ja nostaa ja kantaa meitä. Kiitos kunnioittaa Jumalaa vastoinkäymistenkin keskellä. Se nostaa meidät ylistykseen ja palvontaan. Kiitos julistaa Jumalan voittoa. Mutta napina pilkkaa Jumalaa. Napina ja katkeruus ja kapinointi julistaa tappiota, ei voittoa. Siksi mä elämässäni olen ottanut sellaisen periaatteen, että mä pyrin aina, kun taakat käy liian raskaaksi, niin mä luovutan kaikki kuormani Jumalalle uskossa ja kiitän häntä siitä, että ne on hänen kädessään. Sillä Raamattu sanoi, että heittäkää kaikki murheenne hänen päälleen, sillä hän pitää teistä huolen. Raamattu ei sano, että heittäkää kaikki murheenne hänen päälleen, niin hän pitää teistä huolen. Kyllä hän pitää huolen, vaikka sä murehditkin. Ei hän sua hylkää. Mutta hänen tahtonsa on, että sä luovutat ne, sillä hän joka tapauksessa pitää omastaan huolen. Kun sä luovutat murheet hänelle, kieltäydy enää ajattelemasta niitä. Kun ne tulee mieleen, kiitä jälleen siitä, että ne on Herran kädessä ja hän pitää huolen. Ja tee itsellesi selväksi, että sinulla on tulevaisuus Jumalassa, missä ikinä oletkin, mikä ikinä on elämäsi tilanne. Kaikkien pettymysten ja murheiden keskellä sinulla on tulevaisuus Jumalassa. Hän hoitaa kaiken. Voitot ja tappiot ratkaistaan täällä ihmisen sydämessä. Siksi tämä sydämen tila on äärettömän tärkeä. Siksi Jeesus sanoi, että älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Jeesus kääntää meidän katseemme siihen tulevaan. Hän on jo valmistamassa meille sijaa. Meillä on tulevaisuus Kristuksessa. Siksi on täydet perusteet uskoa Jumalaan, eikä murehtia silloin, kun voimme murheemme jättää hänelle. Tämän päivän kristillisyys on orientoitunut jollain tavalla, voisiko sanoa orientoitunut menestykseen ja onnistumiseen ja siunaukseen. Ajatellaan yhä enemmän, että oikea usko johtaa
onnistuneeseen elämään, onnistuneeseen avioliittoon, onnistuneeseen lasten kasvatukseen ja onnistuneeseen bisnekseen. Se johtaa menestykseen kaikessa, vaikeuksista vapaaseen elämään. Näin monet ajattelevat. Ja kun ei niin tapahdukaan, niin siksi meidän ajassamme hyvin paljon ihminen, hauras ihminen, joka odottaa sitä menestystä ja siunausta ja kuvittelee, että tie on näin helppo, niin hän vajoaakin napinaan ja katkeruuteen ja pettymykseen, kun ei elämä olekaan sitä, mitä kuvittelin. Mutta mitä Jeesus sanoo meidän elämästämme? Luukan evankeliumin 14. luvussa Jeesus sanoi, että ei yksikään, joka ei luovu kaikesta, mitä hänellä on, voi olla minun opetuslapseni. Jeesus ei puhu mitään siunauksen saamisista ja onnistumisista, vaan hän puhuu luopumisesta. Hän sanoi, että jos sinä et luovu kaikesta, kaikesta siitäkin, mitä sinulla vielä on, niin sinä et voi olla Kristuksen opetuslapsi. Jumala ei ole sellainen Coca-Cola-automaatti, että sä saat aina sieltä kaiken, mitä sä käsket. Jos niin olisi, jos kristityn tie olisi sitä, niin me palvottaisiin kaikkia epäjumaliamme täällä, mitä me vaan tilataan Jumalalta. Ja meidän elämämme olisi kaikkea muuta kuin siunattua Kristuksessa. Kyllä Jumala meidän rukouksiimmekin vastaa ja kyllä hän siunaa omiaan. Mutta perusta tässä kristityn vaelluksessa ei ole se, mitä me saamme, vaan se, että me annamme kaiken Kristukselle. Jeesus sanoi, että totisesti minä sanon teille, ei ole ketään, joka Jumalan valtakunnan tähden on luopunut talosta tai vaimosta tai veljistä tai vanhemmista tai lapsista, joka ei saisi monin verroin takaisin tässä ajassa ja tulevassa maailmassa iankaikkista elämää. Kerran toisen maailmansodan loppuvaiheessa englantilaisia sotilaita oli vankileirillä vangittuina ja yksi näistä vankileirillä olevista brittiläistä sotilaista oli kuljettanut sinne leirille salaa radiovastaanottimen. Ja eräänä aamuna sieltä radiovastaanottimesta he kuuli BBC:n uutislähetyksen, jossa kerrottiin, että Hitler on kuollut, Saksan armeija on antautunut, sota on päättynyt. Valtava ilo täytti nuo sadat brittiläiset sotavangit. He tiesi, että sota on ohi. Mutta saksalaiset vartijat, vankileirin vartijat, ei tienneet sitä, koska heidän yhteytensä päämajaan oli poikki. Ja nämä vangit eivät voineet kertoa, että sota on ohi näille vartijoille, koska jos he olisivat kertoneet, että heillä on radiovastaanotin, niin heidät olisi ammuttu. Sen tähden heidän piti koko se päivä teeskennellä, että sota jatkuu ja kaikki on huonosti. Vaeltaa siellä murheen murtamina ja raskautettuina, ettei vain vanginvartijat saa tietää, että heillä on radiovastaanotin. Sitten tuli yö ja yöllä he näki, kuinka saksalaiset sotilaat riisui aseensa ja avasi portit ja pakeni sinne ympärillä oleville vuorille. Viimein oli viesti sodan päättymisessä saavuttanut nuo sotilaat. Nyt joku kysyy, että milloin nämä englantilaiset, brittiläiset sotavangit olivat vapaita. Voidaan sanoa, että he olivat vapaita sillä hetkellä, kun tuo viesti vihollisen antautumisesta saavutti heidät. He olivat sisimmässään vapaita ja edelleen elämä jatkui niin kuin ennenkin. Mutta haluaisin tänä iltana, ystävät, sanoa, että
He olivat vapaita sillä hetkellä, kun tuo viesti saavutti heidät, ja he uskoivat sen viestin. Heidän täytyi uskoa se, jotta he saattoivat olla hengessä vapaita. Ja niin on meilläkin, ystävät. Meille on tullut viesti päämajasta, taivasten valtakunnasta. Sota on päättynyt. Perkele on nujerrettu Kolkatalla. Jeesus Kristus on saanut täydellisen voiton. Mutta se viesti ei ole saavuttanut vielä vihollista. Me eletään vielä hetki, niin kuin ei mitään olisi tapahtunut. Perkele saa vielä hetken riehua ja me taistelemme seurakuntana, mutta sota on jo päättynyt. Se päättyi Kolkatan ristillä. Jeesus Kristus sai täydellisen voiton. Ja vaikka me ollaan täällä monella tavalla orjuutettu tämän ajan ahdistuksissa, niin hengessä me saamme olla vapaita. Ja koska voitto on jo saavutettu ja me uskomme sen, niin siksi meidän sydämemme kääntyy yhä uudelleen kaiken taistelun keskellä kiittäen ja ylistäen Jumalan puoleen, joka on niin valtavia tehnyt Kolkatalla, että me syntiset ihmiset ollaan saatu täydellinen voitto. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi. Nähdään viikon kuluttua ja oikein siunattua illan jatkoa ja koko tulevaa viikkoa.